Hyvä lukija, minä olen Jouni Kemppainen, Maaseudun tulevaisuuden päätoimittaja. Edelleenkin kuuntelemme palautetta ja otamme sen myös huomioon. Haluatko kenties tietää, millä tavalla sähkölaskua saa pienemmäksi? Vai oletko itse kehitellyt ylivertaisen lämmitysratkaisun ja haluat kertoa siitä muillekin? Mietitkö vaihtoehtoisia tapoja saada tuloja metsästäsi? Kaipaatko kenties käytännön säästövinkkejä keittiön tai toivotko lisää tarinoita ihan tavallisten ihmisten tavoista selviytyä näinä hankalina ja omituisina aikoina? Jatkossa tunnet erityisesti nämä jutut merkinnästä tilaajan toive. Eli kerro meille, mistä aiheesta haluat lukea, katsella tai kuunnella juttuja ja sisältöjä joko printtilehdestä tai MTF-verkkosivultamme. Me otamme ne huomioon ja teemme niistä sisältöjä.